Voinko mä lentää? Mitä lähiksä? Ahaa! Level up. En, mitä täällä tehdä? Oh my god, tällä voi lentää. Wings of wow. Freedom. I'm a Goofy Cooper, yeah. I'm a Goofy Cooper. I'm a Goofy Cooper, yeah. I'm a Goofy Cooper. Kato, synkrono. While you were busy playing Rocket League, I studied the sword. Sitten loppuu peli heti, jos joku ampuu mut ilmasta jo valmiiksi. I got a shoty. Tuollakin on täällä laserpyssyä, se vahdistaa. Sano niillä ei. Mä yritän. Mulla on kaksi haulikkoa vaan, eikä muuta. Täytyy siirtyä pienempiin tiloihin, niin mä voin pärjätä. Haloo! Ai siellä on heti kaksikin. Niin on, niin on. Mä tuun. Do not die on me, buddy. I'm not gonna die. I need a rifle. Mikä tää on mua? Blaster rifle. Tää, niin täällä on Star Wars hommeleet. Mistä se nyt on? Ilman kun tää kuulosti niin oudolta. Mä ammunkin niinku Stormtrooper, vittu ei osu mihinkään. Niin mulla on justihin Stormtrooper ase. Joo. Entäs muuta tarvitse? Ai tää kämppii täällä! Vittu nörtti. Mihin se mun haulikko? Tänään. Mä oon menossa tänne tupahan, koska mä tarvisin näitä shieldia sun muut. Mitä? Kuka? Onko missä? Jollakin jotain? Sisällä vissi. Jeesus. Jaa, no lataan lannus. Joo. Täällä on sitten näitä energiahommia sun muita. No täältä sai ainakin tuolla se. Otan nyt please se. Maristis. Ei tästä ajamisesta tuu sitten vittu jakaa. Ei, sen mä oon todennut. Mun surkein soolosuoritus päättyi siihen, mä en päässyt edes 90 parhaan joukkoon, kun mä ajoin tuolla ja se jäi sillan kaiteeseen kiinni. Sitten mä tipuin alhaan ja kuolin. Joo joo. Oh. Kuka? Missä se on? Niitä on kaksi. Ai ne loikkii tuolla. Ai niin tässä tähtäimessä joku lämmön tunnistinkin. Tähän on ei paranna mun tähtäämistä kylläkään yhtään. Ei kyllä täälläkään niinku nyt sitten. Nyt sitten saatan. Tiri tiri. No. This fucking guy. Vittu, onkohan mä puhelin pelaa? En tiedä, mulla ainakin. Mä en tuntenut tota rekyyliä yhtään viime kerralla ja nyt se vaan repii, saatana. Repii mun sieluani. What? Friends shot. Kaipa se on sitten, mä en oikein tiedä mitenkä tässä menee nuo harvinaisuustasot ja vaikuttaako se siihen aseen laatuun jotenkin. Kyllä varmaan jotain. Tai sitten siinä on vaan niinku saattaa tähteitä tai jotain.
Niin. Tuo on vaan tuttu, tuo Friends-sotkan, mut on tapettu sillä niin monta kertaa. Sen täytyy olla jollakin tasolla hyvä. No niin, täällä on hyvä olla. Tääkö tukikohta tähän? Joo. Mikäs tää juttu? Shadow Griffin Bounty. Niin sieltä saa jonkun tehtävä. Se on varmaan täällä jossa. Ja täällä ainakin aseen ääne kaikuu, mutta... Onko niistä meille uhka? Se vielä kuolla. Niin me tehtiin se, hyvä. Ai se oli justiin tämän. Ilmeisesti. Wow. Vittu, mä otin väärä aseen. Tänä. Hyvä. Aattana, meille ei kannata ruveta. Ei sitten kannata ruveta mitään. Jeesus! Tää vaikuttaa pätevämmältä, se ainakin osui mulle heti. Tota. Mä menen tällä köydällä tuolle puolelle. Mä en tiedä yhtään mikä meidän suunnitelma on, mutta mua rupes pelottaa nyt. Oh, God. Mulla on kyllä nyt vaikeuksia osuu. Mihin se on sisällä? Ei enää missään. Aha, hyvä. Tuuks säkin tänne mua ahdista? Mihin sä oot? Ai sä oot siellä. Siinä on se köysi, millä pääsee. Voi valtava! No voi veljet, minkä keksii! Paitsi että meidänhän pitäisi olla siellä puolella. Joo. Mä sitten mitä. Tuu sä tänne. Mä tuun sinne. Mulla on niin kovat metat tässä mun toiminnassa, että en mä tiedä itsekään oikein mikä mulla oli ajatuksena. Ja pakohon vaan. Elikkä se on tuollainen rotta. Saanko mä nyt mennä köydällä? Joko nyt saa? Kokeile. Jäisikö se junan alle, jos ollaan oikein niinku onnekkaita? Aha, se rupes ampumaan mua sniperilla. Mihin se edes nyt on? Kuoli. Aha. Sä oot niin tosissaankin tämän homman kanssa. Mä delasin sen. Au vittu, mä kuolin it. Silloin mihin? Siellä auton takana joku kämppii, saatana. Koitappa pysyä, niin mä yritän pelastaa sen. Mihin ne saa? Täällä aidan toisella puolella. Oh my god, se yritti johdattaa sua sinne. Nice. Ai niitä oli kaks! Tuo jää tekee ihan vitullista vahinkoa. This is getting interesting. Jos sä selviät tästä kamppailusta, niin sillä autolla, mut ehkä voi saada vielä takaisin. Mihinähän se? Tuolla. Tekeekö ne yhteistyötä, rotat? Tää ei kauan jaksa juosta, oi, se on vittu. Kyllä fakta. Aivan liian vähän aikaa jaksaa juosta. Tää on ahdistava tämä viimeinen laskeutuminen, kun tässä kestää olevinaan niin vitun kauan. No niin, no. Avaa vittu se laatikko, saatana peli. Kimi kans, something. I like it.
täältä Supply Drop välitön. Yes, yes please. Banana of the Gods, pelin paras esine. Ai se luuli. Se luuli, että mä menen tollaseen lankaan. Jesus. Okei, where's the enemies? Where's the health? Banana of the gods. Sitten shieldia mielellään. Tämä vielä joku päivä mä opin sniperilla pelaan. It's gonna be a good day. It will be glorious. Käynnistyykö se? Brä, brä, brä. Sniper time. Pam! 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 Ei vittu, kun mä oon kädetön nuoren kanssa. Vaikka joku ampuu. Okei, okay, silläkin on sniper. Tää on ongelma. Show your face! No niin. Hyvä, hyvä. Ei tullut oikein eeppinen olo tuosta taistelusta. Come on, you motherfucker. Kyllä kestää kauan, satana. Vittu, kuka meitä nyt ampuu? Ai, mä oon täällä. I'm down. Jason! Mikä se oli? Mä en tiedä. Mä keskityin niin paljon tuohon meidän uhriin. Get up! Get on! Get up! Get up! Get on! Rupiaa vääristymään jo niin pahasti, että... Tuosta ei pysty James Brownin esikuntakaan haastamaan oikeuteen. Sitä tuota ei tunnista omakseen kukaan. Mä tykkään siitä, että sä pistät nuo merkit, niin meidän ei tarvi molempien sitten sekoittaa se. Ja voi kertoa tarvii. Tarvii. Laskeudun nyt alhaan jo mun mieliksi. Tää peli yrittää selvästi kertoa mulle, että tänään on shotgun päivä. Shotgun ja sniperi, en muuta saa. Joo, tässä on tää lämpökamera. Oi, ei se. Täällä meni joku. En alkuunkaan. Hop, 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 hop.
brother. Mulla on joku tämmönen Desert Eaglein näköinen homma. Ei huono. Ei huono. Mä haluaisin pelata CS ihan vaan niiden esineiden takia. Siinä on niin kaikkia hienoja. Justiin Desert Eagle-skinejä. Joo. Ja puukot on vissiä karvokkaita siinä. No joo. Takia aivan käsittämätön. Sä kans aina flirttaalet, vaan heti kun näkyy edes hologramminaisesta, niin äijä menee aivan sapana puihin. Voiko tää joskus olla elävä? Wings of Icarus? Nyt on eeppistä. Kimi. Wow! Voinko mä lentää? Mitä lähiksä? Ahaa! Level up. Mitä täällä tehdä? Oh my god, tällä voi lentää. Wings of Freedom. Wow. Tää kyllä niinku tulee olemaan mun kohtaloksi tämä lentäminen, mutta onpa huikeeta. Mutta olipa pienen hetken huikeeta. Tänne tuloa porukka. En mä kerkiä niinku mihinkään bileisiin mukaan, mutta hyvin sulla tuntuu menevä. Ihan hauskaa. Sillä on joku tommonen Wookie Bowcaster. Wow. Aa, niin sekin on näitä Star Wars-hommeleita tietysti. Ja jääkö sä tähystämään? Ja sinne meni Jonde. Oi veljet. Katotaan nyt vielä taas. Jäitte nyt Nasun kans vangiksi tänne. Vaisso. Millä vitulla? Waterbending, tuo pitää opetella kyllä. Jumalauta, että se on tehokasta. I'm a Goofy Cooper, yeah. I'm a Goofy Cooper. I'm a Goofy Cooper, yeah. I'm a Goofy Cooper. No niin, lopetetaan täällä leikkiminen ja käydään voittamassa yksi peli. Okei. Okay. No selvä. Jeez. Ja vetoja nyt pystyy, että koska mulla taas kaatuu systeemit. Joo. Ahristaa, kun niin aikaisin pitää laittaa sateenvarjoa päälle. Täällä on väkiä sitten, saatana jo valmiin. Ei silläkään mitään. Ei silläkään helppoa ole tässä elämässä. Että sä vaan tappele sieltä. Mä pidän tätä aivan pellen. Toinen. Ei vittu, kumpi tässä nyt... Mulla on nyt jo ensut sitten loppu, eikä asetta vieläkään. Eikä. Nicely done. Atana. Mikä ihmisiä vaivaa? Where's the respect? Mikäs tää juttu? Eikö sillä saa niinku... Jaa. Saako sillä jopa takaisin sitten, jos toinen dela? Joo, niin se taisi olla.
nyt jos saisi tästä pelkääjän paikalta jonkun eeppisen haulikkotapon vielä, niin sitten alkaa olla jo materiaali. Mun highlight reelsissä on virallisesti yksi video. Oh, nä. Siinä olisi tällään. Kimi. What is that? By the thunder of Zeus. Mikä toi? Hands of Hades is... What is this? Tää näyttää pyhältä. Hero, welcome. What? Hero, welcome. Holy shit. Mulle puhuu joku nainen. Ooh. Oh, shit. I think it's getting serious. What the fuck is this shit? Pitääkö tuonkin tulla keskelle näyttöä tuon ilmoituksen, että kenttä pienenä? Mikä sitten? Close quarters. Access denied. Mistä? Oh god! Onko niitä vieläkin, Joona? What the shit? Jotakin minione. Aa! Tuoko pelottelevat tuolla lailla? Oh my god! Melkein tappo mut, saatana. Joo, ei ollut kuule kaukan. Olis aika hyvä toi bow, jos sillä osu. Tai täytyy olla. Oh my god. No. Jostakin vieläkin tuli tätä. Hyvä. Mä haluaisin nyt ton shieldin. Antakaa mulle sekunti. Mitä vittua? Sä siellä pidät meistä huolta, mä yritän täällä vaan niinku... Yritän vaan hengailla. Mulla olisi tää tällainen kortti tuohon radioonkin, mutta en mä saa koskaan sitä. Hei, mä kuolen! Oh my god. Voi saatana! Mission failed. We'll get them next time.